13. päivä. Tontut ovat liikkeellä, kerrotaan täällä. Ja se läiskästään tonne tyhjään pussukkaan. Noin. Ja katsotaas mitä eilen oli. Ne pääkallotikkarit. Mennään kuulkaa samalla teemalla. Pistetään kaksi tämmöistä luurankosuklaata. Nämä oli muuten aika hyviä. Nämä oli semmoisessa mustassa pahviarkussa, jossa oli silmämuna ja sitten tällaisia. Oli kyllä hyvää. Meinaan niitä oli muistaakseni yksi tai kaksi jäi mummelille yli. Tästä pistämme 4 kappaletta. Noin. Aina ei ole isoa satsia. Joskus on jotain vähän isompaa ja joskus vähän pienempää, mutta herkkua kumminkin. 13. päivä saa tommoset ja sitten me laitetaan täältä, vaikka tästä, tuolta tuonne joulukuusi. Siitäpä. Ja nyt sit koristellaan tää toinen. Pistetään tommonen lumi. Mikä toi on toi tommonen lumisadepallo? Mä en oikein nyt en saa päähän, että mikä se on. Voisi olla virallisesti. Pistetään tosta noita. Tehtiin tämmöset tarrat. Juu, tontut ovat liikkeellä. Tontut tietää, onko oltu kilttejä vai tuhmia. Kannattaa meinaan ainakin yrittää olla kiltti. Kyllä ne senkin laskee, jos oot yrittänyt olla kiltti. Koska kyllähän sitä nyt aina fiboja voi tulla vähän. Mutta kun ei ne ole isoja fiboja, niin ne voidaan antaa anteeksi. Näin väitän minä. Sitten, mikäs me pistetään sinne sinetiksi? Pistetään tämmönen paksu karkkikeppi. No, 13. päivä ja kyllä se vaan se joulu lähenee sieltä. Ihanaa, mä tykkään joulusta. Mä oon aina tykännyt. Ainoa, mikä voi tehdä vähän siihen sitä I don't like so much, on toi raha. Mutta sitten täytyy vaan miettiä just sillä oma rahapussin mukaan. Eli just niin kuin mä sanoin tuossa jollain videolla, että lahjakorttia, että tehdään yhdessä jotain tai tämmöisiä. Niin. Tai vaikka semmoinen, että saat silloin ja silloin sen ja sen summan ja saat sen käyttää sitten miten haluat, mutta et saa sitä nyt jouluaattona. Ihan mielikuvituspeliä.